Demon witti. Mulle oikeastaan ihan sama. Onko sullekin ihan sama? Se mikä? Mitähän? Rooli. No, mun puolesta mä voin olla joku muu, jos joku haluaa medikki. Se on tuo. Se on toi team lead, vähän kummittelee. Kaksikin sellaista. Voitte ottaa molemmat ja taistella sitten siitä johtajuudesta. Musta olisi ihan hauska pistää Etskin nyt pointmaniksi, kun eilen ei kelvannut suunnistukset. Niin. Niin, sä et ollut siellä toisessa missionissa, kun minä pointmanin analysoin maastoa ja johdatin meidät turvallisesti pisteisiin. Niin en mä tiedä, kuulit sä, että minkälainen se oli se kakkosmissu. Joku ampusi jotain Se oli aika lyhyt verrattain siihen ekaan suoritukseen. Joo, mä kuulin siitäkin, että oli vähän yllätys. Toisaalta olisi se ekakin ollut aika lyhyt, jos... No joo, true. Todnäk. Jos ei lähdetty ihan väärään. Onks mä nyt kaikki? No se sieni tulee, jos tulee. Niin tulee. Onko sieni nukkumassa jälleen? Kyllä se. On siellä puhelin kädessä. Voihan sitä se nopea kysyy, pinnata. Pitäisikö se joinin progress ei tosiaan toimi? Niin. Se menee seuraavaan. Ja pingaa. Tää vala mihin maailmassa mihinkä kiire. No. Pitää nukkumaan päästä. höpö. Mitä se semmonen? Täältä sulla olisi herätä. 7 uomia. Oho. Niin. Tämä on sama aika. Pitää mennä töihin. Pitää vaan herätä. No ei vaattaisi kyllä tehdä hommiakin. Vähän jänskää kuin eka päivä töissä, niin... Tässä juo kaljaa, että nukahtaa taatusti. No. Se on se varma valinta. Havioit oikein unijuoma. IT-alalla ei ole niin päin, että se tulee vähän joo, olossa. Pistä vaan kousia, niin pisti puhelimen kiinni, kun pingas. Leave no man behind. Mä en tiedä, osaanko mä asainaa teille kaikkea jännää. Mutta... I don't know if I can make you colorful. Tää on tänään pesukone. Meni toi niin. Tessun äänitäsi paska. Sansil pesukoneella toi hiljempaa. No 8 minuutin päästä menee. Pitää turpassa 7 minuutin päästä turpa kiinni. Sulla on langattomat kuulokkeet. No. Wow. Ja sit mulla on käden ulottuvilla toi vessanovi. Wow. Joka tapauksessa wow. Sitten ei oo mitkään ihmeet. Jääkaappi vierelle vielä, niin aloitetaan ja sen päälle mikron, niin sitten aletaan olla jo niin kuin aika... Siihen voi jo vähän aikaa ollakin. Ja se, hyvä se... sanoit, mä en koskaan kuunnellut. Ei mitään tärkeää. Ja se on kyllä helvetin hyvin, jos tuo vessaovi tai pesuhuoneen ovi on käre ulottuvilla. No vähän täytyy rullata tuohon suuntaan. No nyt se sieni. No kumminkin. Niin, huomasitte, että tämän DLC:n mukaan tuli oikeasti ylänurkkaa tuo ympyrä. Se siirtää tuon mapin sinne, missä sä olet. Se on ollut aina. Ai, en mä huomannut. Se on niin secret aina noin aloituspotin. Pysyvästi. Ai niin, joku silloin. Tänä äitienpäivä. Vähän muuta tekemistä. Tässä vielä harkitsen, olisiko pitänyt pistää edes viestiä. Äiti on kyllä tulossa ensi viikolla, niin jos siinä sitten onnittelee. Kerralla. Auttaa tuua sinne 3J-kaupunkiin asti. Mm.
Saake. Joo, joo. Mä oon saanut luettua tää, ootteks te lukeeta? Se on taas point meni sitten painotus executionin kohdassa 3, että... Ei veitte 5. Niin kuin tähänkin asti ollaan onnistu. Joo. No, ei siinä tota noin... Pelastushommi. No, let's go. Mä mietin, että missä helvetissä se meidän... Anno, mikä toi... Siis tossa luit sä tot tehtävän antoa. You are on standby for aircraft emergencies. Eli me niin, odotetaan. Vielä. Vittu niin. Kun siitä toisesta kuvauksesta, minkä mä luin tuossa niin kuin missumenussa, kävi vähän jo ilmi, että semmoinen niin kuin olisi tavallaan jo tapahtunut. No, semmoinen tulee tapahtumaan, se on varma. Mutta... No, tää on... Siis spoilereita. Niin, mutta olisiko sitä vaikeasti pystynyt säätä? Olisiko se halunnut hankalammaksi? Niin, mä vaan eilen mietin se kakkosmissun jälkeen, kun me vähän oltiin vähän pööpöltiinkin puolessa välissä sitä tilannetta siinä. Niin, mutta ei me nyt silleen, ei me missään vaiheessa olla hädäs oikeasti ollut. Ei ole semmoista niinku failure-mahdollisuutta ollut. Mä oon vaan miettinyt, pitäisikö sitä nostaa. Jee, mä saan RPD. Edes nyt vittu, sit saatan jumala autoverkkoa. Ei oo oikein hattu nyt. Onko? This is Sergeant Meyer, call sign Tilt. I'll be advising you during this mission. Every spike team spends a week and every month standing bright light duty. Bright Head over to S4 and draw any weapons you need. It's the building next to the TOC. And make sure you have first aid kits. You have some new M16s with suppressors for this one. Ooh, yeah. A little heavier than your car 15, but could be useful so you can get in quiet and avoid enemy detection. No joo, kyllä mielellään. Now, head out to the flight line and wait for the call. If it's a good week, you'll get to cool your heels playing poker, or even work on your tan. Nice. Niin siis, no pitää päivystysvuoro. Niin no? Haluatko sä, että mä mennään silenced? No ei vitus. Ok. Kyllä ne nyt tietää, että mä vaan sinne tulossa, jos se heko tippuu. Se ei saa silenceri. Pol. Siis tossa on noit silutettui M16 tossa laatikossa. Jätäks tää M16? No... Deal with it. Mullakin on kyllä joku suppressor tässä kiinni. Joo, Pointmanilla on se. Pointmanilla on vähän ruotsalaisempaa. Toolkitti. Taas mä... Eka mä nyt joudu kantaa sun lippaa, että eikö sulla ihan riittävästi itämeri? Ei. Onko... 8. Mä jotain opin viimeksi, ottakaa ihan vitusti naatteja. Mhm. Ota granaatia heittyen tällä kertaa mukaan. Saanko mä 2 ottaa nyt? Sotarikos. Sotarikosgranaatteja. Mitä jotta kiva yks? Onks täällä susen enempää niin? Ei oo. No, sit me joudutaan elää sen yhden parasta. En mä tiedä, kai tää kitti on ihan fine. Tossa on niin järkyttävästi, että ruvena ajan muuta. Oliko sulla joku tosta action-menusta mitään erikoista? Ei ole. Headspace. Pelkästään toi Earbox. Mä en muuta mitään. Todennäköisesti mä oon ihan tullut. Ketään ihan vain. Rifle mennä. No ei se haittaa. Mikä helvetti? Joo, mullakin joku granaati heitin näköjään. M79. Se on katkaistu mulle. Vähän sojottua. Se on oikein katkaistumalle. Vähän. Siis, hitto, mun piti klipata eilen, kun sä olit niissä asemissa sen KK:n kanssa, niin sä katsoit taivasta kohti ja sinne tuota klipaa lähti ihan viistoon siitä. Mä huomasin kans. Ampu niin lujaa, kato. Mä cheatan ja painan J:tä, mihin pitää mennä. Point money. Mihin meidän pitää mennä?
kykengen kuva. Niin, kuka teistä halusi niitä sotarikosnadeja? Mistä sä kaivat sotarikosnadeja? Keski. Niin, kun... Sotakaa vaan vitusti nadeja. Fuck yes. Ok. Ja sit tosi tilanteessa tota noin niin käännetään silleen, että sininen kääntää vasemmalle ja loput kääntää oikealle. Okei. Okay. Hetki on siellä oikein puolimmaisena. Tuolla penkit vaan. Niin. On aika mukavan näköinen piloteilla toi. Ei, tuolla voi mennä chillailemaan. Let's get the team on board. It's showtime, boys. Okay, this is it. Our guys are in trouble. Time to mount up. Today you're riding with US Slick Pilots Condor 22. They know the terrain and are used to flying into hot LZs. Rest assured, they will pull you out if you get into shit. Right light. Bright light. So bright. Shawali. Smoke. Ja pitää varmaan sitten mennä tuolta äälleen tuohon savua kohti, kun siellä on näkynyt savua. Niinhän sitä voisi kuvitella, mutta tehdään nyt kuitenkin semmoinen pieni flänkki. Elikkä eka kävellään tunti toiseen suuntaan. Todellisesti. Eiks pitänyt välttää viisiitä? Nuh, haistan pientä vittuilua. Joo, siellä lukee executionis 3 evade the viisi patrols. 2.5 tuntia myöhemmin. Nyt voidaan lähteä kääntää takaisin. If that's what it takes. Oliko tämmönen kuin backpack radio? On tai offi? Joo. Se on se radio chatter. Kuuluu vaatteita lähestyy juttuja. Paha tulee nimenomaan. Poista paha. Kuuletaan sää miekka, miten me liikutaan tuolla. Ja se kun rupee lyijyy sataa, niin hetkinen, sininen vaselle loput oikein. Usable against dogs. Mites muuten tavallisesti? Mä unohdin sen jo. Ei mitään. Mennään silleen, että etski johtaa, minkälainen tulee kakkosena, ja sitten satut kolmantena ja sininen tulee takana. Selvä. Se ei oo ehkä ikään pelastusmusiikki, mikä meillä tällä hetkellä soi. No en mä tiedä, mutta aika kaunis biisi. On tää kaunis biisi, mutta ei mua semmonen pelastusbiisi. No, se on kyllä, että tässä pitäisi enemmän olla semmonen Hans Zimmer ote nyt tällä hetkellä, tai Fortunate Son. Mikä biisi siellä mahtaa soida? Tämmönen kaunis Jimi Hendrix-kitaran riffi. No niin, aika lailla.
Hyvä, hyvin kuvaatu. All along the watchtower. No, mitäs näkyykö LC:llä mitään? Häh? Missä pitos on LC? Se on vielä 3 kilometriä päässä. Mitähän te nyt sinne asti näette jo? No ei, täällä kyllä nyt kapteenin näe. Täällä sataa vettä ja on sumuista. Tuossa on vittu vuori edessä. Mä en hyväksy mitään selityksiä. Oh gee, captain! Mä kato se mulkkujohtaja, joka ei osaa johtaa aina kaikissa leffoissa, ja sit se loppujen lopuksi kuolee, ja sit joku teistä osaavista tyypeistä, okay, joka on jäänyt vähän taka-alalle alkujaan. I don't want to spook you, but the Aisha Valley is a real shithole, crawling with hardcore NVA troops. Try to avoid contact down there, or it could get pretty desperate. Mä joku ajattelin, mä kuuleks meidän naamia täällä ilmassakin nyt. There's the crash site. It's right in Charlie's backyard, so land a bit further out and try and get there undetected. Those suppressors from Okinawa should help. Suppressors. Mä katsoin, että Rauttiksella oli suppressorin, niin Rauttis hoitaa kaiken ampumisen. Jaha. Mulla pitää tää olla. Granaatti heitti varmaan sen liian hiljaisempi. Niin, se on sit se plan B, eli eka 5 sekunnin jälkeen. Tai pulaat plan B. The pressure! Eikö suakin jo etski? On, lukee siinä suppressor, en mä tiedä. No, kai se hyvä, hyvä, hyvä. Se on pitempi ruotsalainen, niin sitten se on hiljainen. Ei varmaan oo. Tai no, on se tossa. On se itseasiassa. En mä tiedä. Jos sinä onko lukee, että se on, niin se on. Suppressor M45 Camo. Näin. Joo. Tässä me hoverataan. Otetaanko me sitä RPGtä? Mä oon nähnyt leffat. Tää on just se hetki, kun se tulee tuohon puiston kautta. Tää on Vietnam eikä Somalia. Jumalauta. No. Kyllä sielläkin RPGtä lentää. Mm. No niin. Ulos, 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 ulos. Sitten kun tässä ei toimi toi Ace. Joo. Point mani, suunta, mene! Mikä tommos me ollaan kartalla? Piti liikkuu ihan helvetin lujaa kun askeltaan. Onko säitä pidellä? Ei oo pidellä säitä. Hop. Miinoja. Mulla on semmonen tunne, että me ei kaikki tulla kotiin tästä missionista. Mitä sattuu? Kierretään oikein. Me ollaan kovia rouheita jätkiä. Uah. Sykähän sitten samoissa askelissa kuin niitä Kavi. Miinoja. This is Spike Team Columbia. Moving out. Meidän luotiliiviä menee edeltä. Columbia, Covey, roger that, good hunting, out. Meidän luotiliiviä menee edeltä. Lihakilpiä enemmän. No joo, lihakilpiä. Nyt tässä on semmoinen pienet paalauttiivipat tässä musiikissa. Not bad. Mä saatan missaat välillä jotta. Air assets are stacked up for you on this. Use them when you need them, but try and locate the crew first. Mä en tuskin kuulut sun. Mä puhun tämän verran hiljaa, että katsotaan. Jatkongit kuule. Puhun sen verran kova, että naapurit ei kuule. Joo, mä napaan kartan. Mikä hit on cover? Sitten jos menee sentinkin ohi teillä suunnistus, niin... Kovat paineet tällä hetkellä. Jep. Se ainakaan vielä on mennyt. Mä vaan näen silmissä niinku semmonen bambuansa nousee tuota maasta ja... Etskis no more. Äänestettiin jo yksi pampua.
niin jota sä mainittiin, että huono sää. No, nyt se vast huono, niin. Saralla, kunnes pääsee korkeampaan maasta. Mä oon lihakkeli. Vittu, kun on mutaa kengissä. Mä en muistanut pistää sanomalehteen mun kenkiin. Mä melkein luulen, että märkä sanomalehti olis vasta kaameet. Kapteeni, mun sivuset syyhyy kauheessa. Pallitkin helmöi. No, onko sä käynyt muuta. Kittipaais? Kyllä. Mä vähän veikkaan, että se olisi sun edellisilta, mikä tässä nyt syyvää. Kuuleeko säkin vieras muuta ton radiochatterin, jos mä oon tässä lähellä? Stamina tauko välitä taakseen. Stamina tauko. Stamina tauko välitä taakse. Stamina tauko välitä taakse. Sitten Vietnami kulu takaa. Niin hau naa. Kuuluuko se oikeesti Vietnami? Oli vaan ukkonen pojia. Liike jatkuu. Laukauksia. Jaha. Haluaisi valittaa, mä oon se läski jenkki nyt. Pistin puolella, smoke.
Jaha. Lähellä, meidän itä 20 metriä. Näin, tullut muodostelmaan vaan pojat. Joo. Noniin, sitä smokea on tuolla meidän northeastissa tällä hetkellä. Joo, joo. Mä en tiedä, missä me ollaan. Noniin, noniin. Eastissä. Northeast. No, no mä hapautunut, onko se oikein? Lisä. Eessä. Kaksi ainakin. Yksi on vielä jossain. Eastistä kuuluu vielä. No, mokea oli merkattu perseelle. Pitu ihmettä. Aika tarkkaa. Mä ois jossain. Alamäes. Kuuluu namina miin. Tien toisella puolella. Ennen kuin pusketta, niin on kyllä. Mietin, pitäisikö meidän vetää stamina. Täytään niin kuin mennään. Me otetaan vaan staminatauko tästä nopea. Ei ne enemmän kuolleeksi muutu siihen. Otetaan tästä taistelumuodostelmasta toi loppumatka sinne sitten. Hetki voi mennä pikkasen eellä. Mikä taistelumuodostelma? Lisää liike tossa alhaalla. Puuta vaan. Kiven vasemmalla puolella tippui yksi. Tuolla pohjalla. Mikä tää? Ees painetaan vaan eteenpäin. Liiku! Istiin päin, jossain siellä. Jep, jatketa. Joo. Ähel. Joo, se ku... Ollaan lähempänäkin. Lisää samassa. Pohjoisen rinkää tuohon. Pidetään vaan liikettä. Raattana granaattiin vaan sinne. Kyllä tarkka oli. No on kyllä äänekäs pyssy, vaikka silenceri. Tommonen ääni. Liikkuu vaan. Pidetään liikettä. Okei. Okay. Niin sä olet selittää, ei oo mitään viljassia vaikka. No voi vähän, vähemmän kova äänisi. Kulik. Et sä kuuraudu ihan heti. Meillä on myöskin Eastissä vihollista. Joka suunnassa vihollista. Jep, pidetään vaan se liike. Pointmanin johtaa, mennään vaan. Okay, here's the site. Approach it carefully. Check for enemy around the perimeter. Ylämäessä.
Etski död. Medic. Joo. Se voi vittu. Savuttakaa. Joo. Okei, joku perässä on. Apuja. Jamol. Savuttakaa etelä ja pohja. Kaikki on. Oh, vittu. Siin meni etski. Se taksu. Toi. Oh. Ihan, nyt meni vieras. Niin pojat, nyt niitä naatteja. Kolme tyyppiä vestis. Mä heitäsin. Jää. Etski död. Okei. Okay. Niin muistakaa, tuli on ylivoimaa. Lääkitin mies, onko sua smokeja heitä siihen lähelle ja sua? Joo, mä heitä heti. Au! Vittu, molemmas. Paistakaa pahaa. Voi saatana, poi. Pas. Sattuu. Pojan paha tilanne. Voisi niinkin sanoa. Aksu! Älä anna mun kuolla! Ei! Myöhästä. Eteen tuli yksi. Kaikki täytyy itse tappaa. Vittua. A tää on. No niin, tilanne status. Voisi olla parempi. Oska. Mä tunnen mun jalkoja. Pitäis stabilisoida ainakin se joku sit. Mä stabilisoin joku. Medikki voi sitten paikata mun. Back to action. Hei, meillä on noin pohjoisessa päin kanssa. Toni point, mä niin johdan meidät helvettiin täältä. No vittu, kun niitä on joka puu. Meidän tehtävä on muutenkin putsata tää alue. Damn. Looks like Charlie's on high alert. The area's crawling with soldiers. Ja nyt vielä alue. Pull your team and take them down as quietly as possible. But watch out for friendlies. Friendlies? Tää kusettaa tää tyyppi. Otan savut. Lähellä northwest. Tippu. Miinoja, miinoja. Sorry. Älkää puske kun mäkeä ylös. Purkukyttuja. Southeasti. Yksi kontakti ainakin. Ei silmi. Asettelenks mä miinoin meidän perään? The situation. Aseta vaan. Kai me sit pusketaan tästä vaan. Vittu, mitä paskeessa. Joo. Kyllä huomaa, että tämä mappi on hiukan optimoidumpi kuin Tanoa. Hei, meiltä tippui joku tonne taakse. Niin, tippu. Mä sitä just mietin, että
Damias! Joo. Jaa, vieras tippu. Mitä vittu? Okay, good job. Ai, mä luulen, että vieras toi suh. Codebook, you fly plans. Look for any U.S. or Arvin survivors or bodies. Do it quick. Joo. Tässä on tota noin ainakin jenkkiä helmetti. Tässä on yksi oma kuollua. Joo. Se on vähän reikää. Mä en oo mitään mahdollista, mutta kun haitte body. Onks siinä mitään? Piti etsiä. Eiköhän. Ei vittu. Southwestis kallioita takana. No, onko se mitään mielenkiintoista? No, tästä on. Jotain pitää löytyä. Siis mappi ainakin. No meillä on toisaalta itsellämme mappi jo. Mä katso kotsa. Tehtävä antoi vähän tarkemmin. Se ei tämän hetki löytyy. No niin. Näette codebook ja radio. Sillähän oli, eikö oliko se radio itse? Joo, tällä tyypillä oli raario, mä se otin se jo. Hyvä. Sitten se codebookki vaan. Se on todennäköisesti sillä toisella tyypillä, joka tänne on kuollut jonnekin. Tässä on ainakin radio. Bringing back this stuff is important. Ai. Charlie's been known to use our radios to listen into our comms. Or even set traps to lure in other helicopter crews. Mitä vittu? Miten NVA pystyy... Better not question it. Käy sitä codebookia vaan. Luuttaileksä vaarauttis näitä vietkongeja täällä? Mitä hemmettiä? Mä just katsoin, et onks näillä mitään meille hyödyllistä. Codebook so, three bodies and four helmets. Looks like one of the guys is alive, but he may have been taken. Another team will extract the bodies. See if you can pick up on the trail for the missing pilot. Okay, very jälkeen sit seuraavaks. Columbia. Crash site secure. No niin, point man. Go. Columbia. Joo, joo, anna mä haistelen Roger. Vähän. What's the shit on the package? Over. Kartta san. Covey. Columbia. Package one secure. 3 KIA to pick up. Package 2 is probably nearby. Moving to locate. Over. Columbia, Covey, Roger. Our team Raleigh will extract the KIAs. I have a lot of air standing by for you. Just say the word. Out. Emme kapteeni ainakaan ketään taakse jätetä. This looks promising. See where it goes. This is where the fun starts. Be ready. Mitä siellä huutii? Niin se on tuolla. Että eihän me ketään taakse jätetä. Tää ei tietenkään. Noniin. Se on tehtävä. Hyvä, hyvä. Nyt kun mä vaan vältetään noi sun miinat, kun meidän pitää mennä takas sinne suuntaan. Onks noi nyt claymorei vai mitä noi? Ne on toi ihan pikku nosta miinoi. Tää. Tämä miina tästä. Ei mulla taida olla semmosia kaunokaisia siis kuulla. Sä pystyt vaan mennä kävelle sen luo ja nostas. No, lähetään nyt helvettiin tästä, me päästään lävitä siitä ilman, että sitä nostetaan. Ehkä se ei räjähä. Nyt kauniisti on juosti jäästä. Tippu! No nyt mennään. Odotas nyt. Kun tää siis tästä... Me otetaan tuuta vähän niinku kaikkialta niin. Mikä huutako mulle? Vittu sinnekö me mennään? Tänne, vissiin sanottiin tähän suuntaan. Vai minne? Tänne. Lähetään pointmanin mukaan. Ja helvetin muista kyytiä. Kuka ja liikkuka. Matkas vähän. Blow trail. Tippu.
Missä vitussa se jälki menee? Varmaan maassa jossain. No. Istä se kuuluu. Suojatkaas hetken tätä aluetta, niin mä katson mihin suuntaan saa. White Phosphory lähtee Northeastiin. Yes. Northeasta myöskin ammutaan. Joku tippu. Joo, mä arvasin, että se saa lyijistä. No vittu, Aksuki on maas. Onks tää nyt suojattu? Ei. Meidän pitää mennä sinne, minne te heititte fosforit. Mä oon melko varmaan se. No. Siellä on aika paljon vihollistakin. Mikä tätä mättää? No niin. Mikä sinne lähti? Savu. Väärä granaatti. Ei jumalauta. Joo. Toi. Ai, point meni, onko meillä suunta? Näkö joo. No niin, helvetin kyytiä sinne. Tänne, missä ne... Vihreässä on vihollista. Kaikki olis vihollista. Hei, takana viet konge! Jää, yeah, etki maa. Vittu, voidaan etski. Juu. Mille! Saatana, lataan! Vieras dead. Tää edetään joku suunta tai... No. 80. Oho. Paikkaa, mut vaan nyt kun on vielä savusuojaa. Joo, mä olen muutenkin jumis. No niin. Toi. Jos me itään tästä päästä. Jos katsoo GTGillä, niin siellä on meidän takana on se, missä pitäisi olla se. Niin, mä kävin siinä. Sitten se on niinku follow the blood trail, ja sit se osoitti tänne suuntaan sen kenkä. Ehkä se on kenkä. Täällä. Tai jalanjälki. Tää on vähän harmarajoitukset tulee vastaan tässä. Mä toivon, että se on jossain täällä. Nää pojat vaan vapaasti sitä tuuta, niin... Joo, saa kyllä nähdä millainen irli PTSD tulee pelaa peli, jossa kuulee jatkuvasti ääni. Pelaappa Tarkoviin hetken aikaa. Kohta käännytään takaisin etski. Mä käännytään. Jos ei täältä löydy mitään. Me tuntui päivittuvan siinä alkuunkin se vähän aika pienellä väleillä, niin... Miehiä tippuu vaan. Joo, näköjään. Okei, vieras pystys. Niin, eiköhän me käännytä taaksepäin. Ei tuo taida olla mitään kiviä vaan ja... Hetkinen. Kiikare. Eikö vittu mä oon... Ei siellä mitään spesiaalia ne. Se onkin vain puu. Joo, mennään takaisin.
syynetään nyt sitten, että taistellaan siitä spotista vähän pidempään, katsotaan nyt mihin siitä jää. Mikäs sininen tonne mun vasemmalle? Sininen on vasemmalla. Ei toinen teistä. Sieni sanoo, että se syö hiukan ja sit se tulee. Oikee kylläkin tossa 10 metriä. Hä? Näköjään. Turpa kiinni. Ai ai ai. Tippu. Jaa, täällä on jossain toinenkin. Rauttis meidän noiden muiden perään, saat olla liikaa jäljessä. Okei, okay. Jää. Sä itses. Joo, jalat paskan. Joo, mulla on jalat paskan. Kontakti iistis. Jaha. Au, saatana! Liiku. It's good, dude. Jaha, mulla on taas jalat paskan. Eikä tässä on mul tarpeeksi suojaa. No voi ihan vittu. Eiku. Joo, kyllä se näkyy tekoi. Okei. Tos. Noin. Ja. Noin. Oli rauttis. Liikku. Joo. Tän mukaan myös katoin, mutta... Jaa, joo. Näistä tekstuurista on välillä vähän haastava nähdä. Kieltämät. Mä yritin katsoa sen suunnan. En tiedä, onks nää meistä itse oli kengen jälkiä vai... Ei kai meistä lähe. Lähtee meistäkin. Vaikka noin meidän kengän jälkeen. Niin mä ajattelin katsoa kompassin mukaan, mutta eihän se nyt toiminut. Vai hetkinen. Oh. Tos räjähti meidän tos. Mä heitin granaatin tonne norttiin. Ja ehkä se on tuon päinvastainen suunta itseasiassa. Joku meni miinaan. Oh! Saatana! Se traceri meni ihan sentin päästä. Miekka, voit sä fiksata mua? Ok. Kaikki nordiisti. Haa, verta. Tää suunta. Ei, oota. Ohittaa. Uelta alue. Niin jäi ne loput. Pitää liikkua. Noin. Suunta löytyy. No, löytyykö se? Southwesti. No niin. Ei vielä mulla mua kato, tää on vähän haastava tämmönen moodi tässä pelissä. No niin. Ei se mitään. Siinä on lisää verta. Eilisestä oppineena mä tunnen sun tuskasi. Ajoneuvo. Mut sun ei tarvinnut tekstuurista plärätä, et mikä on verta. Mitä puhuttiin ajoneuvosta? Ajoneuvo kuuluu Sautissa vai? Jossain. Sautissa smörinää. Voi saatana. No painetaanpa sinne tetskin taakse. No. Mä vaan tuijotan maata, et suojatkaa. Mihin se... Ei vittu, ei tossa oo sit. Käyn takas sitten verelluon. Se on miina. Miina ees. Vittu tätä meleetä.
On nyt jo kaksi vihollista, mitä mä en onnistu ampumaan. Elikkä tota, se verivana... Älkää please ampuko. Menee tonne päin. Ehkä se on raahattu tonne tien suun. Oletetaan sen mukaan. Sieltä tuli ave. Hei, tossa on. Ehkä. Hei. Mä epätoin. Mihin se jatkuu, se verivana? Ei, täällä näkyy lisää verta tietä pitkin norttiin. Se menee siitä norttiin. Vittuekö, paska saatana. Missä näkyy verta? Ei ihme, ettei äsken kuulu, kun ei vittu Teamspeak halunnut toimia. Just. Helvetti. Ai mikä oli? Mä koitin sulle sanoa näistä verijäljistä, mut kun Tessu ei toiminut kunnolla. Saatana. Piavista edessä. Hei, löydät. Tippu. Joo, en kyllä tiedä. Oikeat puluu huuto. Et onks joo, näette... helikopterista oikealle. Yks tippu. Aksu maassa! Lääkintä mies! Juu. Eiku anteeks, Eski maassa! Ottakaa joku mut ylös. Te näytätte kaikki niin samalta. Hetkinen. Oho, no, hetkinen. No kun... Sitä tulivoimaa taas. No kun mä sotkin... Aksu ja Etskin äänekin vähän väliin. Väliltä... Sori Uncle Sam, mä joudun titsaan mun M16. Eiks mä ei Team Notsi? Mitä? Me ollaan... Takala on myöskin. Me ollaan tuun... Älä anna... No ehkä se spaff nostut väärään paikkaan. Moi moi. No niin. Siis... Mm. No niin, joo. Morjens, morjens. Moi. No vittu, otetaan tuuta kaikkialla. Eiks me olla tunneli? Viisi tunnelta. Joo, no niin, pohjoiseen. Jatketaan pohjoiseen. Ammu tätä kaikki puskii, mitkä puhuu nami. Kyllä. Päässä paikalla. Niin, ja meillä ei sit oo raarioi. Ja jatketaan pohjoiseen. Löytikö se Etski jotain? Etski jotain täällä huutelee. Joo joo, mennään sitten vaan liikettä. Pohjoiseen vaan. Sininä pysyy perässä. Hyvä pojat, jatkaa vaan. Edes kontakti! Edes! Säätänä melkältä. Etski maas. Jaha. Jäät ihan vasemmalla puolella. Kirjaimellisesti kaikkialla. Otetaan, suojataan tää tilanne ja... Perikki ottaa kiinni. Tästä noin. Ei. Ja tosta noin. Tuolla yksittäinen, heitä naati eteen. Toi. Vasemmalla jätä kuskin. Namia. Tää on oikee suunta. Näkyykö se verivana asiani? Täällä näkyy vielä näkyy. Edes. Aa, hyvä. Mä hetken huolestin, jos jumalauta se haarautuu yhtäkkiä tonne mettän puolelle. Oletetaan, että pitää mennä tietä pitkin. Mutta kun verta ei näy tiellä, niin sitten mennään mettään. Kun toskin käveltiin joku 50 metriä ja sitä näkyy, niin mä alkoin jo huolettaa. Mm-hmm. Olihan sitä siinä vaikka kuinka paljon. Niin, se oli tossa just ennen kuin mä tipuin, niin seuraava satsi. Mikä sulla näkyy eessä taas. Ja ylämäes.
kallio päällä jossain. Tippu. Takaa. Liikettä vaan. Okei. Okay. Joo, sininen tulee viimeisen. Southwest kuulosta. Mä pistän miinaa tähän tiellä. Okei. Okay. No me vaan ave sinisten mukana ne. Kuitti. Pidätte tuota vasenta flaggia takaa. Omalla vastuulla se vetää siellä puskan puolella, kun mä kuulen ne miinat kuin ihan lyhyellä etäisyydellä. Siinä pitää vasenta. Hold. Loppuks ne verivanat tohon kurviin. Pitää kattoo. Ei se mahtunut. En mä ainakaan nähnyt tossa suoralla eteenpäin. Mulla on kaksi viimis lipasta käytössä sitten, jos jollain heittää pari lipasta. Viisku tosi. Löytyy kyllä. Mulla on ihan freessi, kun mä just joinasin. Mä ottaa sulta. Otan repusta. Mulla on myös räjähteitä ja kaikkea muuta siellä. Hauskaa. Nice. Etski jotain huuteli tuolla. Sulta pari toi tappeli. Se huuteli, et takaspäin. Takasipäin. Joo, takasipäin. Yes, kiitos. Joo, mä otin tosiaan tän Demolitions, jos tarvii räjäyttää jotain. Joo, ihan hyvä. Joo, niitä miinoja on ihan hyvä sit laittaa tässä melkein sillä lailla, kun ollaan edetty eteenpäin. Niin aina perään. Yes. Vähän pelottaa meidän yksin. Joo, en kyllä tiedä, onko nuo niinku samoja huutoja, mitä nuo WC Irlis piti, mutta kyllä ainakin aika karmiva ja realistista. Tää autiisti kuuluu kanssa. Vasen kylki. Liikkuu, liikkuu takaisinpäin, mennään suojaan. Okei. Okay. Sä etsit suojansa paikkaa, etsikä. Kuinpaa siin, you carry me all the way to back to my home. Arvoisit koittaa vähän laihduttaa, tiiäks. Tää mä en päälle päästä. Mä repeen ne ihan päähän. Joo, tää on ihan riittävä suojassa. Noni. Vaiserit juomatta siellä. Paikka täs nopee. Vähän vaan sit nopee. Paikka täs nopee. Paikka täs, älä vie sinne mäen päälle. Älä vie sinne! Ai. Jätäs tähän vaan. Tähän rinteeseen. Tässä on sen verran puita ympärille ja tuota maastonmuutoa.
katon northeast. Tai east. Toi. Hetski paina vaan eteenpäin. Vuodaks mä? Vittu paksii. Lääkitän mies. Ei sillä oo mitään väliä tässä. Mene vaan. No mut ku mä haluut tippua siihen. Et sä tähän siihen tippu. Jumalauta. Es liikku. Eestä tulee laukaukseen. Se ihan varma lääkitän vielä, sit mä en vuoda. Oi! Vähän se meidän granat. Oma oli. Oikealla. Pelottaa, etu oikealla. Sitten vasemmallakin tätä vasemmalla. Meidän takaa kuuluu ihan siinä. Pistä joku kovemmalle. Meidän takaa kuuluu vihaisiin huutoin. Selkee, pitää liikkeä. Tää on rinteen toisella puolella. Mä olipas! Ampuka se! Kuka se nyt on? Oi. Mikäs meillä on joku tässä tehtäväantona muuten? Pelastaa toi... Me oltiin niinku mikäs tää... Light Patrol tai mikäs Right Burnix. Eli ollaan jo valmiudessa hakemaan alasammuttui pilotteja. Juu, vihollisilla on. Vestis suoraan. Vesti. Aha, lataa. Jatkan lataamista näköjään. Näköjään on tässä vieressä. Viimeisenä tekoina, niin vielä painaa. Joo, sieni joinas. Vestis liikkuu ainakin kaksi. Tosta vielä vieras. Ja se oli savu, minkä mä heitin. Niinpä tietysti. Joo. Nyt meni sinne. Oho. Tuo oli vähän... Ei se ollut mun, joka tuli tää lähempi. Mä heitin kauemmas. Eli siellä vielä joku tuolla mettikössä. Joo, pistetään vaan liikkeessä. Toi savusuoja. Ja mäkin pistän ton. Laita viimeisen toi popperi tähän. Pitäis estää trackereita. Jatkakaa juoksulla. Tiedätte keksi mitään. Pistääkin ole vaan toi popperi. Joo, hei tota, minkä takia mulle jäi tää tota Akren tää tota äänen säätö tähän kullaan? Aktiiviseksi. Joo, kato, kun siinä on tässä modissa tulee mukana toi emotek, mitä sä voit tehdä käsikäyttöön näyttää. Joo, mut siis mä en nyt pysty käyttämään mun tota scrollivalikkoa ollenkaan. Tai pystyn, jos mä käytän jotain muuta, mutta... Joo, toi... Otetaan pieni stoppi, hei. Yes. Toi... Ah, okei, etski. Menes toi pienes tuo configure menu. Yes, controls. Sieltä controls ja sit siinä on keyboard, mouse, controller ja customs. Mesin customsi ja sit asainaa toi gesture menu johonkin vapaaseen. Laitanko punapuskaat? Customsista ei löydy gestures, täällä on use actionit vaan. Siis kato, kun sä oot siinä controls. Joo. Siis siinä controls tulee alapuolella keyboard, mouse. Hei. Controller ja customs. Hei. Customs. Oi, vittu. Pohjoisessa. Vihollista ihan meidän lähellä. No voi saatana. Tai ääääää. Tulkaas jälppii vähän. Jes, löytyy. En tiedä mistä. Tää oli jumalauta siinä ihan vieressä. No, tää menee, tiiäks se niinku toi kompassisuunta vaihtuu tossa, kun sä menet selällästä. Tai se niinku, tiiäks.
Aika vaikuttaa. Northeast kuuluu. Mä teen jo. Ah, okei. Okei, varmaan. Thanksista pojat. Jatketaan vaan sitä iskua. Otitko sä sieni minkä? Machine gunner. Okei. Okay. Tämä sääri sulla. RPD. RPD kenki. No, nyt meillä on ainakin tulivoima. Mm. Ei, sä vuodat raukis verta sit. Minkä? Jaa, ei mikään ihme. Jaa, ei. Valikaan, niin. Jaa. Tuossa oli verivana joku, mikä... Se me seurataan sitä. Joo, se on se. Joo, joko ei mulla ole täällä mitään vaihtoehtoa paikat itseään, niin... Otetaan sinne, me taas perähaltuun. Onko sulla mulle ja Avelle jotain väriä? Sininen. Ave oli ainakin sinisissä. Ainakin. Henkisesti sininen, jos ei muuta. Rauttis liikkuu Aksun kanssa. Joo. Kolmanteen kolumnissa. Ei se vihollista tota. Yli 200. Näky. Vastaa vähän liikkuu. Taistippu. Joo. Vieras. Hmm. Onks tässä mitään, miten täällä tähdätään täällä RPD? Tähdätään vaan. Kun... Kun ei tossa ole etusihtiä lainkaan, niin mihin vittuun tossa pitäisi tähdätä? Onko se toi vaakapiiva? Se on niinku, se missä kohtaa pitäisi olla toi sen keskellä. Joo, okei. Okay. Aha. Toi oma. Oli. Puska puhu. Mä luottan. Kannattaisi noita miinoja kylvää tälle tielle vai tohon viereen? Kunhan ne on meidän takana. Ei sillä... polku pitkin ne todennäköisemmin kulkee, kun tuo on puita läpi. Tää pojat miinottaa vai? Joo, ne jottai sitä höpis. Niitä ei saa pois. Vähän ei ollut toi kustannuksen vaikeustaso pystynyt laittaa päälle. Kyllä, ei, kun me pelattiin ei. Tuolla DCS Finlandin porukoissa, niin jos. Miinat ei näkynyt siellä. Eikä mikä näkynyt puhuu? Näitä... Kallion katto. Kallion huipulla. Niin siis kun meillä ei ole se custom difficulty päällä tällä hetkellä, niin se takia ne näkyy. Putsataan tää. Se saattaa olla tää. Tai jossain tässä. Mä ainakas. Noniin, Poitmani menee ekana sininen takana. Loput jää tähän pihalle. Mistä pääsee sisään? Selvä. Vaaditaan rautista. Onks kotka kotona? Joo. Joku pystyy muuten vissiin hiilaamaan. Oikele ylös. Joku apun. Mitä he? Siis tosta pitun kivestä tuli vihollinen pois. Just. Eihän siinä pöydällä ole mitään. Tässä on joku revolver. Siis sivupöydä. Se on varmaan vielä hengissä ja bunkkerissa. Vois heittää yhden sotarikoksen. Northwesti. Joo. Tikapuut ylös täältä.
painaa ihan pikaisen kuseen tässä, mä oon täällä peisen sisällä. Loader. Haistelee niitä verilammikkoja uudestaan. Jätän portaita. Mäkin. Jotta tikapuut. Nää eri kuva. Mä et voi kiivetä. Vuoden. Ne vie vaan sinne ylös. Niin siellä ei ollut mitään. Ei just. Oliks Rautis meidän medikki? Oh. Joo. Joo. Musta tuntuu, että tää... Tai mäkin oon ottanut jostain joku hitin, kun tää... Tuntuu murisevan sen verran paljon. Selvä. Maha kurise. Ollaanhan me jo just tällä päällä. Kyllä. Hop! Lipas. Joo. Hyvä. Mitä vittu? Saat sä hiilattua, onks mä ottanut hittiä? Oot sä näköjään. Okei, okay. Pihamaalle etsii niitä verijälkiä. Ja tässä on näks tää medikointi hyvin yksinkertaista. Toi. Thanks. Southwest is sopii kontaktiin. Okei, okay. Se ja löytyykö sitä tyyppiä tonne? Löytyykö se tyyppi? Sieltä sisältä vai? Niin. En tiedä siitä sisältä. Ei löytynyt sieltä mitään. Okay. Siinä kääntyy tänne. Mä katsotaan nyt toi vielä, mä leikkaan tonne tuossa. Tossa mapissa näkyy aika hieno vinkki, että mihin suuntaan meidän pitää ehkä mennä. Mä käyn siis voimies vihollisen aseen. Siis me on... Niin, no joo. Mut siis, joo. No. Joo joo. Pysää. Eli tähän suuntaan. Niin. No siis se on siihen asti merkannut, mihin asti me ollaan päässyt. Mennään syöni. Niin mäkin arvelin, että se on jossain täällä. Mennään vaan sinne, mihin ne muut meni. Mihin ne meni? North, northeast. Joo. Niin. Eiku tää onkin tää toinen puoli joke. Mäkin aluksi vähän tsiikaan nyt, että joen partto, että olisiko se jossain tässä. No olisiko se jossain täällä? Northwestin tai oikea puoli tosta isoa kallio rakennelmaa, niin sieltä tulee ehkä porukka. No lähetään leikkele. Mennään tonne etskin kylkeen. Selvä. Ai löysittekö jo? Ei mä löytänyt mitään, mä luulen että sä löysit. Mä ihan jolotin vaan tosta läpi, että jos se olisi tuo toisen puolen. Äijät on ehkä jeesuksi, kun kävelee tossa veden päällä. Näköjään! Vittu! Mielenkiintoista. Just me, what the fuck? Aha, mä saan aseen tähän myös laitettua. Voi vittu! Onneksi mä sain tuo filmattu. Tavallaan vois pistää jotain raporttia, ja toinenkin. Toinen tippu kans. Alles kut. Se on täällä rakenteissa takana. Lääkintämies, mä oon naarmuuttunut jossakin.
Okei. Joo. Eikä tää meikäläis puskenut tonne ruohikkoon vielä. Joutu... Kuulin sieltä. Joo, etski ja aksu asia. Vähän taas vähän ruohoa. Aa, me käveltiin sen yli. Nytkö löytyy vai? Tää aju. Pidetään tätä aukeeta tässä jotenkin viisaasti. Haluan? Tulla vähän kuin nopeampi yppehiä. Niin se sattuu kuuryn kyllä tätä autoa, mutta sarjaa. Tähän suuntaan menossa. Joo, löytyy varmaan. Kuulemma löytyi. Okei. Okay. Siis olimme se on jumalauta tässä nurmikon alla se. Valmiita liikkumaan jesaamaan. Joo, paino vaan. Tästä vaan puskautta. Pilottaja, jotka ovat pudonneet maahan. Jes, jatketaan samaa settiä sininen taimaisena. Punainen ja minä välissä. Etkö johtaa? Sitten tästä. Tästä. Mä nyt menen kompassin mukana vähän vaan. Me mentiin oikein. Nyt vähän hakkeroidaan. Tässä sovi punaista ainakin. Jep. Ja sieltä löytyy jo. Olisikohan se toi kylä tossa? Vähän kutitteli se. Mikä kylä? Aa, toi kylä. Tää on valmiina kontakti. Punainen meikäläisen oikee, sininen vasen jos tapahtuu. Sininen otetaan vasen. Okei. Vasemmalla ääni. Jumalauta. Mitä heität granaatti? Mä jäät juoksitte miinoin. Ei mä luule, et joku siellä viskele. BC camp. The enemy has a huge network of small camps like this. Painakaa sitä tuulta, pojat. Get to camp to see what you're up against and take everyone down fast. Find our guy. Ei hätää, etski. Ei kiirettä. Sieltähän se jää tulee. Joku. Näen valo. Ei, mä en tiedä miten mä saan pudotettua sitä. Siellä rullassa on. Eipäs oo. Peräis oo, mitä vittua? Jos rullas ei oo, niin sit sulla loppu first aid. Eiku mä vedän tätä. On. Pitäis sä olla siinä rullassa. Koita vaan painaa enteri uudestaan. Ampumismoodia vaihdat tai jotain, en mä tiedä. Oh, no naatti henti tonne. Ampukaa aksuu jalkaa. Ei kai täs mikään oo. Näen ne valon ja aksun kengän. Kuka tuolla on maassa? Tää vieressä tää on maassa, mä käyn hakees. Okay. Jaa joo. Lipas. Ees, hajatkaahan tästä johonkin vähän enemmän suuntiin. Vähän niinku haavoittunut. Sä puhut niin mukavasti, niin kyllä ei sulla mitään hätää. Misäs lääkintämies menee? Tässä sotakaksi meni. Mitä unjat vaan tossa. Oh, you can't park there. Ei.
mököi. Vieras nousee tosta. Voi vittu noita savuja kanssa, saatana. Jaha. Kaampuko siviiliä? Kaampuko siviiliä? Mä pierrät. Toi vittu mäkin puhun. First aid. Mitä vittua tää nyt tekee? Niinku mä hoidan, mä naaksun tästäkin. Mä no. Stabilisoin sut. Ja hitto, tää näköjään feilas. Yritän. Pois tieltä private tank. Noin. Liiku nyt vähän. Onks se meidän mies siellä? Toi sieni nousi. Clear. Jes, mikäs tilanne? Aika hiljaiselta vaikuttaa vielä toistaiseksi. Hyvä. Eiköhän edes nopeesti sit löydy porukkaa. Päätte ammu siviilejä. En tiedä, kannattaako sun rautis mennä ekana. Niin. Varsinko sulla on se kiikari siinä aseessa, jostain syystä. Se on kyllä mielenkiintoista, että kui mul, tai niinku medikillä annetaan oletuksena 3-9x. Joo, kai se on siksi, että se voi olla aiempaa tai jotain, en tiedä. Niin varmaan. Hop! Hiip! Clear tässä. Iisti suunta. Jaha. Jos täällä voi olla siviilejä, niin kannattaa niin lähteä reijittää. Se kuoli, se kuoli. Oh, Ave Dirt. Pihoista sisällä, pihoista sisällä. Ave Dirt. Sinne ennen painaa loputkin sinne sisään vaan kuolemaan. Okei, okei. Granaatti. Ei vittu, sehän voi olla omia. No sign of the pilot yet. Clear! Have another look. This camp seems too small. Eikö se pitänyt olla sielimen? No niin. Menee sisään. Mä kuolin ja respawnasin sit ihan oikeesti. So Charlie, hei, mitä tässä on? Better go easy. Mitä mä juttua, mä kiipäsin katon läpi, ei mitään. Oliko se vierasta tässä talossa? Wait a minute, what? Ah, okei. Okay. Autaa! Ääniä, nortisti. Toi joku nousse. Tai pohjainen paramaa. Mitä laitkoneen, kenen verran puhuttuun? Ai vittu, se oli sun reppus. Mitä sä tungit? Tää on otin reppus. Pieni häksi, kun mä sain kaikki geaarit takas. Se on merkitty. Siinä on meillä tai kohti sitä tunnelia, kun siellä ollaan valmiin. Se on täällä se tunneli. Op, sieni maas. Tästä näin. Ja. Noin. Sit vaan liikettä. Kohti tunnelia. Northwestis tulleet tracere. Tippu, taisin vettä päähän. Ees liikuta. Mun puolesta. Kuulostaa hyvältä. Minä. Aata vähän ammuksi. Mä hiilaa sut sillai. Oh, well, Charlie has been busy. A tunnel. This may be a much bigger operation than we realized. These rat holes can go on for miles. Let's get in there and try and find the pilot and get out fast. Yes. Joo. Eli joku
pitäis pistää eteenpäin johtamaksi ja nostaa ammujalka. Ammujalka. Jaha. Ei sitä nyt noin kovaa tarvii tappaa. No, on paha kunnossa homma. Hei, meillä on taas yksi ukko tuolla maassa. Joo. Mä näin siellä yhden. Iististä kuuluu kans ääni. Pain! Authentic pain! Au! Noniin, koitetaan seikkailla sinne tunnelia päin. Täällä taas. Niin, se on, sisäänkäynti on tässä. Noniin. Toi joku nousse. No, huu, saatana! Noniin, keltainen johtaa, sininen menee. Sinne kait. Tunneli. Joo. Herra, hyvä. Lääkittä. Kaikki vaan aina. Onko siellä, hengissä vielä? Tää ei oo tunneli. Täällä on tunneli. Se on täällä. Ai joo. Toi, meidän ei kaikkien kyllä kannat tonne sisällä mennä. Ei. Tota noin, niin... Sieltä ei oo kommunikointia ulos väi, ja meidän tarvii sieltä ulos tulla joskus sit kuitenkin. Jonkun tää vielä varmistaa. Tähän sillä tavalla, älkää että meillä jää... Punainen tänne tukee ainakin. You didn't find any traps. Mun repusta voi ottaa räjähteitä, claimereja ja muuta vastaavaa. Ne, jotka jää tänne, jos tarvii puolustamaan. Vähän itse täysis. Mä just buffnasin, mulla on täysin. Demomiehet vois jää tänne molemmat. Kuitti. Niin, jukukin on siva demo. No. Siinä tapaa, demomiehet jää tänne molemmat pitämään mestaa pystyssä ja loput lähtee tunneliin. Kuitti. Alright. Kavi, Columbia. We're on the package too. Going underground for a time. Sinne vaan sitten we'll pojat. Off-coms. If we don't come out, order an arc light on this grid. Columbia, Covey, Roger, I have your grid. Let's hope it doesn't come to that. I need to check in with another team, but I'll be back with you when you need me. No niin. Sitten muistakaa, mistä me tullaan, kun lähdetään liikkeelle. Pointmani painaa ekana ja sitten mentiin aika pohjassa. Charlie uses mines, spikes, murder holes. Even snakes. All kinds of horrible stuff. Mikä vaan sinne trap kans, tässä on heti ovels kans yks. Joo. Niin, siksi mä lähdenkin pohjoiseen. Joo. En mä tiedä, onko sillä väliä kumpaa suuntaan. Mä tuun pikana, minkä vaan. Okay. Alas vai vasemmalla? Mennään vasemmalla. Mä haluun mennä alas, alemmas oikein. Kylläskin ihme, täällä on valo. Sä oot tuolla perällä. Öp! Äsken maassa. Se on siellä jossain perällä, en mä saa. Jaha, ja nyt on molemman maassa. Älä sä mee. En meekä. Kannatti sinne. Räkää jos saat, mut tuu pois sieltä muuta. Joo, mä kiskoon tän vieraan tästä. Se nurkkuussa. Öp! My bad. Do it. Kill me. Maxi, save me. I got you. Thank you, Maxi. Oh, sorry. VC shoot me. Yeah, it's there, man. Kohta siellä maassa. Nothing's missing. Do it. Skin off seconds. Maxi, mä ammuin sieltä nurkasta, jos siellä on trappi. Se on oikealla reikä. Joo, mä olin, et mikä on. Löytyyks mitä? Sänkyy. Öp. Oliks toi klik? Itse kun mulla... Väärä muu. Oi vittu. Toinen huone. Aivan miekka. Ei jää luuttaamaan. Vittu mä ärsyttääkö tää
Sifti tekee tätä välillä. Ei löydä tätä tulosena. Mä pidän yllä, mihin me mennään. Ainakin suunnilleen. Antais. Hetkinen. Mennäänkö me ympyrä? Hei. Täällä on samanlaisia huoneita. Pysykö me mennä sitten alas, kun tää lyökärä sitä on tullut? Kurkataan tää nurkka, mutta se voi olla, että pitää mennä alas. No tässä lähtee tie alas. Mennään sitä alas. Tää on vähän deepin tunnella. Joo, pitää alas mennä. Vittu. Mennään nyt vielä entistä alemmassa. Kuin kuumattava on ollut näissä tunneleissa silloin? Ne on ihan vitusti kuumattavampia vielä oikeestikin. Joo, ne on paljon tilavampia kuin mitä ne oikeesti oli. Ja valosampia. Ja joo, siis oli kaikki semmosia uintijuttuja kanssa. Älkää puskeko välttämättä tänne huoneeseen. Tää voi olla umpikuja. Radio. Ei, joo, tää oli umpikuja, täällä ei oo mitään. Jatka po. Pääsäks mä suohon? Pääsin. Mä oon niin kuumottaa, että pitääkö tää mun, kun mä pidän ylös, että missä monesti kun mulla on käännytty, niin... Mulla on hämärä mielikuva, että millä tää koko tunnelista on. Ave dör. Tarvisko siihen ylös mennä auttaa jonkun kumminkin vielä? Eiks mä... Ei tässä näin, mutta me ei tarvitse täällä olla halua. No joo, tässä sä pääset takaisin. Pikuja. Pääsikö vasemmalle? Mäkeä aloin. Joo. Sinne te niitä sitten kehen. Varastotila. Sieni lähti sitten seikkailemaan tuonne ylöspäin. Toivottavasti se löytää pois. Paremman mahiksa sille kuin mulla. Olisiko pitänyt mennä vasempaan? Tuo nousee taas tuo reitti. Joo, tää menee entistä alemmas. Ehkä tää on oikea reitti. Olet tää on deepin te tunnelta. Tääkin on umpi. Tää nousee taas ylöspäin. Voi jumalaan. No, mennään taas. Eikö tää onkin tämmönen nousu ja sitten takas alas. Ei sä vihollis... Etski tippu jonnekin alas. Onks sinä ansa? Mikäällä on sikka. Etski... Joo, Etski on ihan... Täällä on niin, no, mistä ammutaan? Klieratkaa se huone teidän ees. Klieras jo. Täällä oli ainakin yksi vihollinen täällä vielä alempana. Sinne vaan sitten. Joo, täytyy ens vaan löytää se piste. Mä pusken tähän ylätasan. Ei oo. Varmaan sinne alaspäin. Eikö sinne meni jo? Onks täällä vielä? Ne ampuu tuolta eespäin. Tästä on tivanne.
Vaikuttais olevan ihan... Vieläpä me pääsee alaspäin. Nää tunneliveikostot on kyllä... On kyllä. Ai juust. Tässä on joku häkki. Onks tää meidän mies? Mä en mä tiedä, täällä on vähän hämärä. Se oli kyllä vaan varjo. Ei täällä olla mitään tavaroitakaan. Oliks siellä mitään? Kat. Ylöspäin. Sitä ei jatkunut vielä vähän matka. Tossa on ansalanka. Onks sulla mitään, et sä pysty purkaa? Ei varmaan. Mm. Eiks demomanil olis? Mut kun ne on molemmat. Ei ole yhtään demomiestä täällä mukana. Itse. No tulkitti. On mul tulkitti itseasiassa. Moi. Moi. Eiks mä kävin. Ei, tota, mä kävin tsekkaan, niillä oli kaikki ok siellä. Tulin takas sitten. Ne oli vaan koittanut vissiin puskea ulos käymään, niin... Toi... Varmaan kuolee ihan ei. Älkää oliko sit noin lähellä siinä. No. Mä olen suojas. Tässä ei tuu mitään promptia. Varmasti vasemmalla laatikoitten välissä. Niin on. Mä näen sen kyllä tossa. Ah, okei, täällä on tikka. Pystyn. Joo. Mulla on täällä... Tällä hetkellä oikee vasen suojaan suojaan oikee suojaan oikee suojaan vasen vasen tikapuut oikee suojaan vasen. Jos mä koitan vaan, jos sä koitetaan vaan ampua tosta pois. Joo. Tää putoutta. No, voit kuule, sä... kapteeni hoitaa. Ei vittu nyt. Ei se tuhoutunut. Juustoa. Menkää yksi kerrallaan siitä ainakin sit ohitte, kun... Se voi millä kaikkea. Se meni siitä? Se vaan juoksi sit kai. En mä tiedä. Hatkasi Ho Chi Minhin kuvaa tuoma onnea. Kumpikuja? En mä tiiä. Onks tää bukker? Jos sä oot... Täällä on sit tikkaa täällä pääs. Mä kuolen tähän varmaan. Jeep! Te kaik döödä sitten. No, mä oon täällä kyllä. Ah, nää häkissä on auki. Okei, ne kaikki ressas. Not good. Okei, joku meistä on tuo kauempaa. Se on vieras. Niin no, nyt kun se on pasahtanut, nyt sen perässä on turvallista. Häh. Pumppari.
No tot näk siellä ylempänä. Okei, okay. Nämä molemmat upparee. Toisaalta tuo etskin ruumista olisi kyllä nyt haittaa. Hemmetin likelkö kuulostaa olevan. Kuulostakaa se ihan helvetin likeltä. Paska Ironside. Kolossa tää 400 metriä. Ja tällä on tarkoitus ossu. Tästä DLC mukaan tullut, että pystyy pistää pyssyn niinku B-bodilla. Mitä? Vittu. Ei. Se pakottaa se. Niin ei mitään toimintoa. Varmaan tarvitsis mennä takas päin. Mä olisikin koittaa. Joo, mä menen takas päin. Joo, ei tarvitsekaan. Sieltä koko poppo on jo tullas.
nöden viskasemisesta. Talpia. Turpa kiio. Oskulki. Hauska tietää, mitä ne siellä höpisee nuo vietnamilaiset. Spritzer. Se löysi jotain. Tuki turpas jo. Okay, that's not good. Että suklaa on aarrettu tohon pakettiin. Mä oon paskoo tohon pakettiin, et saita ulos. Okei. Wait, what? Ah. Kohta jahtaa kummisk. Huh. Okei, okay, tää ei oo ees sama mesta.
Sieltä mun radari on 100 metriä. Ja osko tuo hudi, mikä heksakone vissi. Olisiko se ollut 150 vai 200 metriä? Vissiin 150. Se ei tule kolme nappia kerran. Tykkää tämmöisessä näppiksessä, mitkä ei tue kolmea nappia kerralla. Minkäs tekee? You found them. Okay, administer first aid and let's get the hell out of this shithole. Covey is sending in the slicks now. Let's DD. Ihan ne löys ne. Okei, ehkä sitten te vaan heiputtaa. This is a problem. Wait, onko tää? Tää tarvii tuolla. Tikka.
Se oli tää tyyppi, mitä mä tuossa tsekkasin. Rauttis tulee tossa kohta. Jep. Täältä rauttiskin tuli. Sitten mennään tähän suuntaan. Joo, tää on harvinaisen simppeli mesta. Täällä. Täällä. Missä se pilotti on? Jee, yeah, eikö se teidänkaan? Missä se pilotti on? En mä ainakaan nähnyt sitä. Kuka sen löysi? Sä jätit se sinne, se pilotti vai? En mä tiedä, en mä nähnyt koko jätkää. Tästä pääsee pihalla. Tästä pääsee pihalla. Tästä? Jep. Sitten vielä... Vissi averat. Juu, siit ylös. Jaa, ei. Täällä on meinaa tikkaa. En mä nähnyt koko jätkää, et siksi mäkin ihmettelin, et löysinkö mä oikeesti sen vai mitä? Se on varmaan niinku jossain radiosuunnassa. Siinä kuvassa se oli niinku häki. Niin, mutta sitten radio kuului jossain. Se on varmaan siellä missä radio. No hei pojat, hajannutaan. Okei. Pangahan noin. Kato, se joka löytää eskortta ja löytää tien ulos, muut heittää fragin jalkoihin ja lähtee autuaan mettästysmaaksi. Niin. Kuulostaa aika suunnit. Juokse lähimpää boobitrappia. Mä löysin yhdeltä WC-tyypiltä tuo isoi bunkistikkei. Kyllä sun pitäis. Se saattaa vaatii vähän tarkemma. Kyllä.
Joo. Jaha. Ei, tässä se tyyppi on. Treat pilot. No. Se on se meidän tyyppi. Se pitää kantaa pois täältä. Very well. Joku tippu tohon noin, se joku vaan tippu suoraan. Okei, elikkä... katsotaas tää sit seuraavaksi. Wounds need more attention. Okei. Okay. Mä koitin sit treat pilot ja... Samaa se kuin... Mäkään pystynyt antaa sille tota... mitä medikaalia. No ja kun mä oon sen tää medikki. Ja tosiaan mä hakkasin enteri siihen valintaan ja... Ihan niinku mä en ois painanut mitään enteri. Jep. Ja, ihan kummallista. Katsotaan jos löydetään pikkasen avavaran tilaa, niin voidaan koklat. Mä hetken aikaa huilaan, että tulee happea. Okay. Paitsi et niin, jos menis seisalteen, niin tää ei käyttäisi niin paljon staminaa. Onks tää vihollinen? On! Helvettiä. Pyssy sillä oikkä. Ja se on ihan ok. Joo. Ja kun mä olin vähän kattovina, että oliks sillä vittu joku MG34 vai? Ei ehkä ihan. Joo, ehkä ihan. Tässä on kyllä helvetin siisti sit saada tiimi kasaan tän jälkeen. Kaikki on ihan niinku... Joo. Okei, joo, tästä pääsee ulos. Pääseekö? Mistä? Tässä on tikkaa ylhäällä. Tossa, kato niin onkin. Joo, mä koita saan. Pääseekö mä... sen pilotinkaan? Ei. Wounds near motense. No, tässä on treat pilot senkin. Ei. Sille voi antaa. Joo, en mä saa tehty yhtään. Wounds need more attention. Joo, meidän pitää viedä se vaan pois. Joo, tää on ihan horsitti. Saatko sä nostettua se ja käytettyä noita tikkaita? Mä koitin. Moi. Tai siis sanotaanko näin, että en mä pysty näitä tikkaita käyttämään tässä. Ei mulle tuu mitään abilityä lähteä ylös. Se varmaan, että tää on oikea paikka. Ei kai. Ellei joo. Sitten... Katsotaan hiukan. No, nappaa kantoja ja lähdetään eteenpäin. Eks sitten tunnel with the pilot? No, kai täällä sitten on joku ulos tie, kai. Ehkä. Jatkat sä kantamista, niin mä menen Pointmanin. Joo. Tää on varmaan bugan niin pahasti, että sille ei pysty enää mitään tekemään. No, kunhan se ei nyt dödaa tosta, niin samaa se kai. En mä usko, että se on bugan. Mä veikkaan, että se on vaan niinku feature tässä, että meidän pitää saada se hoitoon tonne beissiin. Niinku on mielenkiintoista just, että siinä lukee wounds need more attention ja... Tästä pääsee ylös. Joo, näköjään. Exit tunnel, okei. Okay. Nyt vielä kun nuo toiset tulis tuot.
olisikohan tähän duihin tullut joku updateet? Kuhan on kantama... Et pääset ylös vai? Pääsemään venaa noit muit. Ah, ne tulee sieltä. Joo, kyllä ne ainakin koittaa. No hyvä. Mä käyn tuo sanoa, että me ollaan kaikki vissiin kohta kasvaa. Joo. Siinä on rautissa. Joo. Missä Etski? Etski ja Osko vieras, niin ne on niinku tuolla suunnalla. Okei. Messä vaan. Pääsitkö sä tuossa ulos? Pääsy. Joo, men vaan. Okei. Okay. Gavi, Columbia, we're out. We have package 2. One pilot. Helvetin Lima Zulu. I say again, package 2 is secured. Sit kun pilotti Lima tuli Zulu ulos, niin se teleportos pakosti meidän kaikki muutkin sieltä veke. Yeah. Jahas. Miks mä, no niin. mitä? Se... Ei no. Enää ikinä tunneli, lähetään vittuun täältä. Se tunneli on ihan saatana siitä. Voidaanko me ulostautua tästä? Se oli hyvä, kun mä en tajunnut, että se oikeesti se oli jollain se pilotti, kun siellä vaan juokset no niin, pääpahkana siellä pitkin käytäviä. Point money, go. Hei, north, east ja west, eli southiin päin. Meillä on tää häkki, joo. Painaa vaan. Oh! Ei enää pitää perä. Hienoa, mun kontrasti. Kipas. Pysäkää perässä. Älkää menkö vasemmalle. Joo. Älkää menkö vasemmalle tosiaan. Voi meni saatana paskalle jää. Ajoneuvo nortista. No, pääsenkö mä? Tästä oikealta, rauttis oikealta, no, käy sen oikein. Tässä se oli. Mitä se... Jaa, kyllä mulla on se pilotti vielä mukaan. Ja mulla on nyt pyssy käres kans. Aha, just. Katsotaan, saanko mä ammuttu. Saa. No niin, rauttis, vahti. Joo. Tää on kyllä sen päivästä tsiissaamista tuho. Mulla oli väärä stamina moodi päällä. Mitä mitä vaan 3? Juosta. Taistellaan liikaa. Mitä vittua? Ove juoksee jostain sieltä mettiköstä, mä melkein ammuin sen. Joo, ammettiin. Liikutaan vähän nopeemmin. Ave vaan juoksee. Ettekö te meitä koittanut ampuskella? Mä koitin ampua Aveen, koska juoksi jostain sieltä mettästä, mistä viholliset tulee. Hei jumalauta, näytäks mä kongin tähän? Liikkuu. Näytät. Joo. Lähetä jostain. Etski maas. Ei
Jaa, mun tarvitsee tiputtaa tää pilotti. Mä oon maastans vieressä kanssa. Nice. Pistutaan mutti. Ei mitään kärryä. Ties sä kotiks omien ampumishäänen. Ah, no, että. Etu vasen. Tuot jostain kalliotkaan. Voi ramen. Yes. No ainakin sopivasti räjähdettä kylvetty nyt tonne. Riittää niinku seuraavilla sukupolvilla asti. Joo. Funny goes true. Niin tyyliin. Kaks. Run to the Lima Zulu. Charlie knows something's up. Their patrol's moving this way, coming fast. 2100 vuonnakin löydetään vielä räjähtee. All call signs, this is Cubby 46 declaring a prairie fire emergency. Voodoo call signs, begin your runs. Start dropping your ordnance in November. Mark sight. Up. See any mass? Yes. Voi melkein olla. Toi perä jää koko ajan, mä uskalla kierromat. Joo, niin mäkin tos venasin, mut vieras käski menee. Tuleeks se nyt se perä sieltä? Tulee. Tulee yksi, jää, niin kaikki, yksi jää ampumaan, niin kaikki ei tarvi odottaa. No niin. Niin, mut mä en uskalla puskea tonne pointtiin, kun pelkä perä jää ihan jäljettävästi. Juoskaa, lopettakaa se taisteleminen. Aksu dead. Niin, aksu sama. Hei, nyt se ampu menee seis ja juoskaa. Etelän suunta. Mitä? En mä sulle sanonut kroilla. Aa. Se ne jäi ampumaan porukka taas. No eikö se riitä, kun me saadaan pilotti aksu. Ehenä ulos? Aika likö... Aksu maas. Se oli vieras. Ja kyllä me tarvii sen jälkeen ekstra. Stickety snake. Jep.
Mä voin kans rattis ottaa kantaa, mulla alkaa ammukset tulee vähis. No mulla on kyllä... Mulla on kyllä lisää lyijyä. No, oot saa ampuma juttu, mä kannan. Okei. Okay. Vaikuttaa enemmän. Joo, vaikka siinä lukee treat pilot, niin mitään ei tapahdu. Joo. Likku likku vaan. Covey will start pasting the area to your north. We have TAC air stacked up to 20,000 feet. They can't see much with this cloud, but Covey's doing a good job guiding them to their targets. Ollaan koton. Mä ei jaha, vieras viimeisteltiin. Siis puskee tuota mäkeä ylös, heittekääs naatteja sinne. Granaatti. Granaatti. Sitten menoksi, sitten menoksi. Onko se Juku missä? Juku on tuolla, sautis. Nyt avedööd. Joo, ei... Dismontas kai. Se on pois pelissä. Raato. Tai puuraato. Hetkinen, onks tää meidän kohta job? Ei. Tai oli, mut ei oo enää. Jos sulla... Tain mäen takana se extra. Älsi. Voi vittu. Joo. Etu oikealta tai jotain. Multaa. Siellä mä näen valo. Tai sit se on napalamia. Köyhien. Oikealta tulee valojuovaa. Alamäessä autista. Lähellä 20 metriä. Okei. Okay.
Näkyy. So dead. Kainu. Ääs. Juna kulkee. Aha, tulee takaviis. Etkä naattia sinne suuntaan. Jatketaan ton mäen oikealle puolelle. Etu vasenhan on saltiista. Oliks tuo A-kymppi vai? Menikään ne vaan kyydissä. Jaa. Jaa, näköjään siinä on meidän kopteri. Apache! Mut sit ei taida olla Apache. Mä en mä tiedä. Cobra. Cobra. Etu vasen! Eessä, mäen päällä jossain. Näkyy. Se tippu. Voi nyt vittu. Siitä vielä oikein. Joo, toi tasainen on. Mä en ollut. Etuoika. Sitten tuolla... Palanne puu takana oikealla kukkulalla. Niin onkin tossa. Hyvä naatti. Kuulin jo ihanan kitipaarin. Kaljakoura ja maat. Sen verran. Voi painaa napalmia selkeä. On literallinen. Meillä on napalmia mitä kylvää. Rikka. Kenellä on kannossa? Okay, here's the LZ. Get yourself spread out. Jugullo se pilotti. Joo. Charlie's gonna be moving in AAA. No niin, tää on mun kuoppa. Oho. Jaa, vieras dead. No. Mikäs sen sit on? Saatana! Joo! Herkele, onks vähän danger close? No tää on kyllä. Eikös danger close ollu 500 metriä? Jos oli lähellä, niin sitten se on danger close. Requesting snakes and nape all along our back trail to our November Echo. Repeat, November Echo. We need it now. Columbia, Covey, Roger, we're hammering your back trail. There's a thousand of them sons of bitches. Keep your heads down. Our door's on the way. Hyvä tapa pitää jalkamme rauhallisena. There's a thousand of them. No, toisaat, kun ne kerran jo vasaraitteen niit, niin... Wow, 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 saatana,
Southeast. Mä kato Southeast. Ah, se oli savu, minkä mä taas vahingossa heitin. One Northwest. Oli taas mun kuoppa. Mun kuoppa. Sä valit niin hyvä kuoppa, että kaikki muutkin halus sun kuoppa. Eli toi ihan tossa edessä. Sharing is caring. Jes, onnistui. Vetää sen sitä päähän. Kuoli saatana. No ei tehnyt vielä yksi. Ei saatanasta. Niin joo. Siellä joku oma. Joo, siellä ei, on jo... Me omii granaatteja. Ja Aksu dead. Tuu save jälppi muuten. Joo. Perkele! Hyvä lyijy, saatana. Kannetaanko me vai nostetaanko me? Otetaan kantto. Eikö se nopeampi olisi nostaa? Koita. No! Mitä? Mikä mun ne ampu? No varmaan ne viholliset, mitä Juku koita ampu. Okei. Okay. Voitko päästää alas? Nopeammin! Ketä sä, miksi sä meet miks sä meet hakee jotakuta, jos mä oon vielä sun selässäs? Eiks mä tiputtanu sua? Et! Mitä heidät? Centeri tarvii painaa pohja sen aikaa. Painoin sitä pohjassa ja meni se sirkula, se. Damn, you sure stirred up an ant's nest down here. At least Cubby will get a good body count. That's a real good thing you done for our Vietnamese crews. They believe if a body is left behind and not buried in their homeland, a soul will forever wander the jungles in pain and suffering. Vittu, mitä, mitä... Ei vaan paikkaa, niin me oltais päästy juokseen ampuen. Joku piti tehdä eeppisesti ja kantaa kaverikopteriin. Mä meinasin, just se kopterin taa suojaa ja sit ruppee paikkaa, mut sit ammutti selkkää. Jos ne tulee joka suunnasta, niin missä tahansa saat, niin kopterin, saat samaan aikaan kopterin takana, että sitten kopteri on sun takana. No, mä menen spawnaamaan uudestaan. Joo. Joo, ressataasin beissi. Ainskin nuo kusipäät ei näyt viimeistelevän meitä, et se on hyvä. Mitä vittu? What? Okei. Okay. Okei. Okay. Siis nyt. Joo. Saatanan köyhät. Mä tulin sieni. Mitä? Niin sanoin vaan, että mulla tosiaan tuli se...
menun ja mä painoin spacea silleen, että menisi koko rinkula ja luulin, että sä heitin sut siihen kopteriin. Joo. No, ei kuitenkaan mennyt. En mä tiedä, eikö se sit mennyt ihan loppuun saakka tai jotain. En mä tiedä, mikä siinä oli. Arjat itteni granaatilla. Mites teillä meni? No mä ihmettelinkin, milleen sä. Juutarjuntaa. Noni, välijätkä tee. No, älkää kattoko se. Meillä on koko missu vielä, kun se pilotti mennä. Saatko NATO-langasta, mutta tää makee? Ei ainakaan viimeksi, kun mä koitin. Ei. Ei voi kiivetäkin. Ei just. Enhance momentilla voi kiivetäkin tähän. Ja sama juttu piikkilanta aidan kanssa, niin siis, että et on aita ja siellä päällä lankaa. Vähän kyllä sellainen laskeutumistyyli, että aika helposti tuossa pääsee vortekseli, mistä ei. Joo, no varmaanpa mulle. DCS on ekan kerran juuin kyyppä, niin kuin tikkuu, niin tuliko? Back, kun oli tottunut Armassa sillä lailla, että juu, seta on vaan painat. Job well kyllä, done. Kyllä, joo, joo. Kävi vahinko. Hei, nää pilotit vaan tulee tönimään. Niin mä hätään Rikon kupille. Akso ei tajunnut, ei huomannut huomauttaa, että punainen jäi taistelemaan 50 metriä muualle. Jaha, taas siellä syytetään heti meikäläistä. Ei, mä vaan silleen ei ollut viestitty. Tätteiden vastuu. Niin. Eikö se ollut viestitty? Sehän oli sitä... Että siellä on viholliset tai omia maassa, mutta pojat vaan painoivat. En mä kuullu. Lyijy oli niin kuumaa, kato. Niin. Mihin se pilotti piti viedä? Battle High. Baariin. Baariin. Minnekäs muualle? Ei niinku kenttäsairaalaan, vaan baariin. No, mitä se siellä tekis? Sama asia. Hoidon saa täällä. Tähän näin miina. Kuus vissiin näitä kampanjissuja. Kuus. Näin mä oon ymmärtänyt. Montas kylmää pistetään? Joo. 15. Kaikki. Veskin meni kyllä koko ilta taas. Jos olis ei-seks, niin pystyis istuun näin tuolella. Mm-hmm. Pätit ei pysty, koska enhance moment rikkoo sen. Koetas läpsästä sen tuolle. Mä pysty läpsäseen tätä pois enää. Taaskaa. Juu. No niin, tehdäänpä se. Näinkö mä just äsken, että siellä tapahtui joku telotus? Maybe. Channel switched. Huhhuh, kyllä me listittiin populaa. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Taas vittu mätöt. User joined your channel. Olikos pelit siinä vai haluuks joku vielä? Vähän alkaa olemaan. Mun täytyy lähteä kyllä nukkumaan. Niin. Mä menen hetkeksi aikaa afkiin ja sit mahdollisesti tuu vielä. User joined your channel. Mä voin se aikaa koneelle. Joo, mä voin Halo? Kans jotain muut pelat. Mä kuulen sut. Sä et kuule meitä. Lol. Mä toin sinne palvelemaan dynamikoopsin. Joo, se olis kyllä ihan hyvä vaihteeksi. Mitä? Mitä? Toin tuonne palvelemme Dynamic Opsin. Jos haluatte sitä käydä pelaamassa. Joo, me alusta. Kun mä en yksin viittis oikein pelaa sitä.
Sillä lailla tähän jää vielä porukkaa speelaamaan. On. Mä voin jäädä ainakin. Mä voisin kyllä yhden dyny ottaa tässä vielä sitten nukkumaan. Vois. Tähän alkaa väsy olemaan. Vois 10 minsan peikin pitää. Juu, ehdottomasti. Joo. Yes. Selvä homma. Moikka moi ja nähdään joskus. Moikka. Yes. Moro. Moi.